siinäpä on suunnitelmat tälle saunaprojektille. Tällä puolella. Näin päin. Jos joku haluaa itselleen rakentaa, niin siitä vaan pysäytyskuvaa ja tuolta löytyy vähän mittoja. Eli pohjalla on 5 kappaletta kuormalavuja. Kiuas on tuolla, lauteet tulee tonne, ovi ja pieni tuulikaappi tuohon vielä. Semmottista. Meillä on ovikin ja kyllä siitä vielä sauna tulee. Thank you.
projekti nyt sitten hautautuu lumeen. Tästä puolet pellosta tosi huonosti nyt näkyy, eikä näy oikein ollenkaan. Vetäisin lumet tähän isolta alueelta ja mitähän siihen olisi tullut. 0,5 metriä / metri. Tuli lunta nyt tähän ja pääsee melkein katolle tästä. Tästä nyt sitten tästä käsin. Vinkoaminen ei onnistunut yhtään. Ihan täällä itse asiassa tihkuttaa vettä tällä hetkellä, niin vetelin tuolla lingolla vaan tähän läjään ja sillä yritin saada lunta tähän näin. Mutta toivottavasti sataa lunta lisää ja nimenomaan pakkaslunta, niin pääsee linkoamaan tästä sitten tämän piiloon, tämän koko hökötyksen. Saa nähdä onnistuuko. Tämä oli ensimmäinen osa tätä rakentelua. Jos tykkää, niin peukuta ja tilaa kanava ja nähdään sitten seuraavassa rakenteluvideosta tai missä nyt tehdään tätä systeemiä. Seuraavaksi tämä pitäisi saada lingottua ihan niin kuin tätä myöten lunta ja sitten olisikin kiukaan ja lauteiden asennus. Se on morjesta.